Kaikki syntyvät voittajiksi. Kaikista ei kuitenkaan tule voittajia. Matka on pitkä ja haastava, ja monille se on liikaa. Monille nauretaan ja monia pilkataan, kun he valmistautuvat vuosikymmeniä yhtä matkaa varten. Houkutuksia riittää, on erilaisia haasteita, ylämäkiä, alamäkiä, kuivaa erämaata, hiljaisuutta. On niin monta polkua, josta valita, mutta kaikki tiet eivät vie perille. Voittajat eivät pääse koskaan helpolla. Heidän sisällään on kuitenkin palo, joka vie heidät läpi esteiden ja vaikeuksien, koska he tietävät, mikä heitä odottaa. Heidän uskoaan ja heidän mahdollisuuksiaan vähätellään, mutta he eivät lannistu. Lopulta, kun merkki tulee, kaikki joutuvat samalle viivalle. Myös ne, jotka pilkkasivat ja luulivat välttyvänsä, joutuvat kilpailuun mukaan. Maalissa odottaa huikea palkinto, ikuinen elämä kirkkaudessa, ja häviäjät joutuvat kadotukseen. Kysymys kuuluu, oletko sinä valmis?